terve ja huomenta, vaan nyt tuli lunta ja tuiskuttanut vielä. Nyt tuli niin paljon lunta, että ei ole koko talvena tullut. Joo, ei ole tullut videoa tässä, mutta hengissä ollaan ja vieläpä suhteellisen hyvissä voimissa, että ei tässä mitään. Tuolla tavalla on kinostana, niin nyt sopi linkkotyönteen ihan tosissa. Ihan mahdoton lumisai oli viime yönä. Ja tuiskuttaa. Aika hyvin niellöön tuo linkko, mutta ei kyllä kovin nopeasti kärsi aio tässä kinostumassa. Ihan mahdottomasti männöä lunta läpi. Vielä ei ole, mutta mahdottoman paksu. Eikö lii 30 senttiä satan? Mulla on pikkusen nopeutta lisää. Täällä ei niin paljon ole tuiskuttanut. Ja koko ajan tuloa vielä hurjasti lunta, ei se tähän lopu. Läksin vähän ottamaan pois. Jos sattuu olemaan kulkijoita, niin on siellä tuolla vähän mökillä porukko. Ne pelkäs, että piässäköhän hyöpittäkö lähteä Kuopioon, että keskiviikkoa hyö olis täällä, mutta on niin mahdottomat ilmat tulossa. Mä en ottaa elkeä hättälä kyllä työseltä pois piässä. Kyllä tie on auki ja jos että muuten piäsen, niin pannaan polkkari kasen jälkeen, niin kyllä sitä tielle tullua. Nyt on nimittäin eteenpäin ihan mahdotonta ilmoilua. Täällä on tuiskuttava. Nyt. Siinä on, ei varmaan en yli 30 senttiä. Se on vain. Ei ole viittoja, niin ei oikein niä. Tuiskuttama, se on pahinta vielä. Läksin vetämään nyt heti aamusta sen takia, kun. On luvannut lämpöasteita nyt kohta iltapäivällä. On paljon ollut. Tämä on sitä oikeeta vanhan kansan talaue. Se oli aina tämä meidän tie ihan tasaisena aikoinaan, kun ne semmoisen kappeen uran vaan tähän vetivät. Niin lämmitin laitetta pienemmälle. Äkkiä lämpii tämä ohja. Siitä se lentää lumitieltä pois. Kyllä mättää molemmista torpista. Ja täyt. Jos vielä vähän nopeaa, että oli. Lämmin ilma verkkojakki.fi pyytämään. Heille oli vähän meininki lähteä, mutta en kuitenkaan joutunut. Hyvin se mennään takaisin ilman ketjuja. Nyt tässä on aika jyrkkä mäki.
ei tarvii normaali tässä linkkauksessa ketään. No ajana aina välillä tuolla kaksi veolla kitkossa. Mutta jos nyt ei tule suvilumi, niin käydä jos ei tule suvikeli, niin pitää käydä vetämässä kohta taas iltapäivällä uudestaan. On se jollain aikaa satana lunta. On. Eikö ne ole vielä tätä tietä? On ne aarana tuon ison tien. Ne on lyönä tähän sitä. Ahottomaan kerroksen aura tähän. Se tuossa syyä minnekään paljon, kun pyörähettää vaan ympäri. Justiinsa tuohon työntävät aina tähän risteykseen. Postilaatikot pitää käydä seuraavalla kerralla. On melko paksu kerros ollut. Joo, tämä se on sitä oikeeta vanhan katsotta laavua. Nyt sitä auta lunta, eikö tuota kohtala alkanen metri on. Ei sitä nyt ihan mukaan. Kuitenkin niin aika hurjasti on. Tämä on tää vanhan kasatta laue. No kerran niin kunnon tuiskuja. Tästä myöty kääntää koko Suomessa. Melko ne kerros on ruunut. Tää kohta iltapäivällä vielä uudestaan, niin eikö se kerty. Jos ei mene leuvon puolelle. Nyt juoksoo kyllä hyvin vielä. No niin hyvin mennään. Läpi. Vähän levitte ensi kerran ajassa tuosta. Joo. Myö ei lunta pelätä. Ja tämä lumen nyt kanssa tuskailu ihan turho, kun sille ei kuitenkaan maahan mitään sille lumissa. On vaan otettava lastaan mitä tullu. Uskomattoman paljon. En uskon, että viime yönä kerkes näin paljon sattoo luun. No. Siitä se lähtee. Ei siihen ois autolla pystynyt tarjoamaan. On sitä niin paljon tuota luuta. Nyt on kai joka puolella satana aika lailla rajusti. Ihmeen hyvin vettää tämä runnin luu. Ei tuu
tuntunut hirveästi vastusta olevan, vaikka nyt on tosi paljon. Joo, nyt miettii tosiaan noita pakkaspekkasia piettii tuossa. Minäkin en liikkunut. Niin, no liikkuisinhan minä toissapäivänä. Liikkuisinhan minä toissapäivänä tää tietä. Sitten oli aika hurjasti silloin niin lunta. Nyt tuli piettyä näitä pakkaspekkasia. Ei kun niin, pakkaspekkasia. Pakkaspekkasia pietti. Mä en vähän jo liikunta huono. Vähän alakanttiin. Alakanttiin näin pakkaspekkasten aikaa. Menis nopeemmin nyt tässä kasee, mutta eikä torvansa rasittu. Niin tota 35, lähelle yli 34 oli pakkasta taas tällä jaksolla, että ihan riittävästi. On sitä tuota penkkoa jo. On sitä. Aika mukavasti. Pekkasia tuli piettyä. Aika syvässä tuollaan pyörätys. Tuonne ei kehtoo aukoja nähen. Vihdoin tällä kertoo minä avun ne sitten kun ajan toisen kerran ja loppuisi tämä lumisae. On melko niin, tuossa on hirmu kinos tässä. Vaan loppuu tämä lumisaikua tämän pyätien alta. Pekkas pakkasia, pakkas pekkasia, niin kuin. Pakkas pekkasia pietti. Tarjotaan tuonne tänne tarjotaan nyt. Tänne ei ole tuiskuttanut, mutta silti on aika paksu. Nyt se on kai vissiin joka puolella Suomea tämmönen lumituiskut melkein. Mutta tota, se on... Ja kun aikanaan linkosin näitä teitä, niin tota, se on siinä maaliskuun 20 päivän jälkeen harvemmin tarvittua linkota. Että joskus loppu kokonaan maaliskuun 20 päivän jälkeen linko. Hyvin usein, että 20 päivän jälkeen ei tarvinnut ennen käydä linkkoon. Sitten kun se minkä sattaa, niin se sitten sen sulattaa pois.
Voihan sitä joutua linkkoomaan, mutta se yleensä on 20 päivän jälkeen, ei enää tarvitse. Tässä notkelmassa on enempi lunta. Lunta kun ottaa voimaa. Nyt polttoainetta männy. Täällä nyt voi jo puhuakin siitä aikoinaan yksi isäntä tuolla Salolla asuu ja iso perhe oli ja ne poliisit kävi vähän ajan päästä aina mikäs tuossa tie Kuusen oksassa tää jututtamassa sitä pontikan keitosta, niin kerran niin ne oli siellä sitten ollut jututtamassa sitä isäntä, niin se sanovat sille, että sano vaan nyt, missä ne torvet on sulla, niin se isäntä sanoi, no onko sinä oltava torluvetti siinä pontikan keittohommassa. Sitten ne kerran taas olivat jo tuttamassa sitä siellä. Ja ne siinä huastelivat ja setkivät, että mitenkä se. Niin noin silloin hirveenkaan hommasta sitä jututtamassa. Niin. Siinä sitten istuvat ja huastelivat ja se isäntä aina pöydällä oli Sankko. Sankko niin sanoi kehvilkun tuli suolakalloa syötyvä eilen niin janottaa. Niin se kävi aina sitten ryypyt ottamassa sitä Sankosta. Niin silloin siinä pontikka Sankko siinä pöydällä, ja siitä kävi aina ryypyt ottamassa. Oli sitten ei tiedä mitään. Joo, se oli hyvin värikäs. Aikoja sitten jo kuollut. Ja tuskinpa ne sitä minun tuffeen mukaan linnaan. Niin kuin yksi tuolla hukku tuonne Salammeen, niin ei hukku kuin kuoli venneeseen, kun kalassa on. Siitäkin on jo kymmeniä vuosia aikaa. Niin. Silloin oli vielä alamitta noissa lauessa. Lauella oli alamitta. Oli pari poliisia oli sitä sieltä hakemassa, kun sitä rakkurilla käytiin. Toinen poliisi sanoi, että alamittaisia haukia. Siinä se yksi isäntä sitten tuumi, että ei muuta kuin sakkolappu on. Siinä se vaan edistyy tämä minun linkkoaminen. Nyt on tuoskuu älyttömän kuumakkaan. Se on kummakella rakkaudessa, kun pitää tuo hattu heitteen pois. Ei sitäkään jossain muussa hommassa sitä pitää heitteen pois. Joten että tuo lämpö on semmonen, että se ei oikein hatu, kun tässä on pipohtanut. Siitä se vaan lumi lentää iloisesti metsään ja tie auki ja minäpä tässä tämän ajelen, mulla jonkun aikaa vielä mennä loppuun ja kyllähän tämä pitäisi meidän siellä verkko käydä oikaisemassa kyllä pyyttiin, mutta vieläkin on vaan pakastimessa sitä kalaa, että mutta pitää se käydä. Nyt olisi varmaan hyvä kalankäynti, keli alkaa kohta kevät puolelle olla.
mutta katsotaan. Kyllähän näitä hommia tässä olisi vaikka minkälaan. Niin se vaan mennä marvittaa. Lasee eteenpäin ja välittää voimaa tuonne taakse ja lumi lentää. Ja mikä tässä on lämpimässä ohjaamossa ajatuksissa. On sama missä ne ajatuksissa ajattelee. Ajatteliko minä tuolla keinutuolissa kotona vai tässä raktorin istumalla? Mä oon neuvon nähdä raktoriksi ihan mukava ajella. Tuo vaihteesta tuommoinen ja sitten on ilmajousetettu tämä istu on ja on pieleiseksi. Joo, minäpä ajelen tämän loppuun. Kiitoksia vaan kun oli ja kyyvissä.